Hyvällä hapeella jokainen toista. 1, 2, 3, 4, 5, mennä vaan. 6, 2 enää. 1 enää. Tiukkana vaan. Hyvä. Hyvä, 3. 4. Come on. 5. Vielä 1. Anna tuloa. Hyvä. Hyvä, terävästi auki. Hitaasti kiinni. Just noin. Mene vaan. Ja vielä. Terävästi, just noin. Niin auki kun saat, just noin. Ja vielä. Muutama pois vielä. 2 vielä. 1 vielä. Hyvä. Sitten toinen. Neljä. 3. 2. 1. Number 7. Sieltä. Terävästi taas ylös, älä himmaile yhtään. Mennä vaan. Ja vielä. Mennä vaan. Ota pois. Ja vielä. Ja vielä. Paina, paina, paina. Ja sieltä syvältä. Lantio eteen koko ajan myös alaslaskussa. Sinne etureisien päälle. Joo. Lukot. Kymppiä pois. Ja vielä. Terävä kymppi. Hyvä. Hienosti. Terävä ponnistus.
Vielä vaan. Paina pois. Vielä vaan. Kyppi täyteen. Se menee hyvin, selkävaivaiseksi. Jep. Missään kohtaa et saa laittaa jalkoja. Pitääkö mä vastata vaan? Mä oikein tätä mistä mä pitäisin tässä kiinni? Pam. 1, hop, 2, hop, 3, hop, 4, hop. Jees, ja hitaasti. Hitaasti, oikein. Ja hitaasti purista, hitaasti. Hyvä. Ja mennään, 5 pois. 1, come on. 2, come on. 3, 4. Ja nyt hitaasti. Nyt otetaan kunnon jarru. Tää on viimeinen jarru. Just noin. Ja siitä ylös. Purista. Jatkuva puristus. Hyvä. Ja mennään 5 pois. Heti puppa. 1, 2, 3, 4. Viimeinen. Jees! Hyvä. Sitten tonne. Yksi. 2. 3. 4. 5. Ja heti vaan. Meillä on arvoa. Hyvä setti menossa. Ja vielä 3 viimeistä. 2 viimeistä, hitaasti alas seuraavat. Ota 2 vielä, hitaasti alas, venytät sitä etureittä. Hyvä. Ja sieltä. Ja viimeinen pois. Hyvä. Hyvä. Hyvä puristus ylhäällä, polvia ulospäin samalla ylhäällä. Hyvä. Ja lantio lähtee heti sieltä alhaalta, lähtee työntää lantio, noin. Ja vielä. 3 viimeistä. 2 pois. 1 pois. Tee pari vielä. Hyvä. Ja lisätään painoa. 1, 2, 3, 4, 5. Ja pitoon. Pohkeille. Heti laskeudut 90. Ja pidät. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Ojennuksiin. Ja heti siitä. Terävät lähtee. Ne. Ja vielä. Hyvä. Ja pitoon. Pito siinä. Laskeudut. Ne. 7, 8, 9, 10. Hyvä. Ja taas mennään. Heti vaan. 1. Kunnolla voimaa siihen. 2. Paina. 3. Paina. 4. Paina. Hyvä. Ja pitoon. Nyt pidät siinä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. You like it? Yes. Nyt on hyvä rytmi ylläpidä koko ajan se tahdin. Ja vielä. No, puristat vaan. Vielä vaan. Ja vielä. Mennä vaan. Jaksaa. Hyvä. 4 pois. 1. Paina pois. 2. Paina pois. 3. 4. Hyvä. Ja pois. Tänne toiselle puolelle. Nyt tuu kauemmaksi sitä penkistä. Noin. Ja lähtee. Viimeinen 5. 1. 2. 3. 4. 5. Hyvä. Ylös. 3. 4. Pidä ja ylhäällä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja ylös. Huppaa vaan. Huppaa vaan. Ne. Ylös jätät. Suoraks vaan. Sinne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja pumppaa. Mennään. 1, 2, 3, 4. Ja ylös jätät. Otetaan lukkoon asti. Hyvä. Siinä pidät. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja
10. Hyvä.